Mä katson kyllä pikkuhiljaa sille, että tässä mun elämässä ei ole enää yhtään mitään jälkeä. Tai siis mä olin eilen ulkona tuolla kaupungilla. Asun keskikokoisessa suomalaisessa kaupungissa. Tai varmaan aika isossa niin kuin maailman mittakaavan mukaisesti. Mutta tosissaan se ilta oli aivan järjetön. Mä heräsin aamulla jostain kämpästä, mä en tiedä yhtään mistä. Ja kaikista on tullut se, että siellä kämpässä ei ollut ketään muuta kuin mä, vaikka mä pengoin sen läpi. Se oli sellainen tosi pieni yksiö, semmoinen varsinainen koppi suorastaan. Sieltä heräsin, mä olin aika sekavassa olotilassa, mä ajattelin, että lähdetään himaan tästä näin. Mä lähdin sieltä pois ja ei kun mitä hajoa missä mä oon. Ja en siis suoraan sanottuna muista, että mitä kautta mä sitten oikein tänne kotiin päädyin, mutta löysin jotenkin tieni, että vähän silleen ihmeessä, että mikä se paikka oikeasti oli. Eikä siinä vielä kaikki ole. Sitten siis se, mitä mä muistan vielä eiliseltä, niin oli tuolla baarissa totta kai. Siellä toi DJ, joka soitti levyjä, niin halas mua ja antoi mulle 2 muovikassia. No, eihän siinä sinänsä vielä mitään. Katsotaan, mitä niistä kasseista löytyy sitten. Stupido. Srupi. Jotain. Katsotaan. Ahaa. Siellä oli ton näköisesti jo kämpässä. Hyvinkin tutun näköistä. Siellä oli toi... Tutun näköistä toikin. Ahaa, mit... No, sitten alkaa palailla pätkittäin. Mutta mä en kyllä ymmärrä tätä juttua. Tää helvettiä oikeasti. Jaha, sitten sattu käteen tämmönen. Ton näköinen jätkä. Huhhuh. Tonkin näköinen jätkä. Ja härskit viikset tossa noin se. Ilmeeksi jotain, onko se joku dollarin seteli tossa suussa, joka on kiinni kirjoituskoneessa. Vittu. Huhhuh, ei voi muut sanoa. Ei todellakaan, tai siis voin tässä sanoa vaikka mitä, mutta huhhuh, kyllä kuvastaa tätä tunnetta aika hyvin. Tässä on laituri, tai kun kaikki laissu mieleen. Mulla on todella vaikea tajuta, mistä tässä oikein kysymys. Ei voi, pudistan päätäni ja ihmettelen, että mitä tapahtuu? Ja siinä on sormenjälki sitten. Siis pääkallo erottuu tuossa silmä, nenä, suu. Tuolla ja sitten. Ja sitten siinä on siluetit. Taitepissi. Kaksi viikkoa. Mitä vielä? Ja tämmönen lastenmaalaus. Siinä on tällainen lintu lentänyt diskopallon päälle ja siellä on tällainen 2 venettä. Purjevene ja sitten musta vene. Ja no kylläkin, se ei ole remeriosa vene. Se on vähän pelattava sillä valkoinen lippu. Okei. Okay. Tosissaan ihmeellistä, kun jotain paketteja tulee kaupungilla käy. Ja aina tulee näitä tämmösiä. Mä en oikein ymmärrä. Mä en todellakaan enää ymmärrä. Tuntuu, että järki lähtee. Aha, tässä on tästä ikonografiaa sitten harjoitettu. Huhhuh. Mitäs? Länkkärimeininki. Eikö vittu. Tää on elämäni omituisin viikko. Tuntuu kyllä, että niinku nyt alkaa jotain. Olisin tässä nielu suorassa, ettei ole aivohermot mennyt paskaksi. Joo, teikaisin näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä.